kaupungilla kauhean ruuhka. En ehti ajoissa paikalle. Kysymys, onko komppania valmiina pihalla? Kiitän. Päivystäjä, avatkaa ikkuna ja työntäkää puhelimen luuri ikkunasta ulos. Pidän sulkeen sarjoitukset puhelimitse. Toimikaa! Kiitän, kiitän. Komppania! Huomio! Astaa! Katsoteen! Päin! Lepo! Taakse! Poistu! Seis! Hyvin! Käsky! Liikettä, liikettä! Ei tämä mikään hautaja saa tuo ole! Astaa! Katsoteen! Päin! Lepo! Sillä lailla! Koiralla nauti elämästä! Komppania nauttii elämästä! Aikaa nauttimiseen 5 sekuntia! Aika alkaa! Nyt! Yhtä! Polttel! Seis! Elämästä nauttiminen loppui! Nyt! Sotamies tossa vaan, ne poistakaa naamalta, niin se nautinnollinen ilme. Astoo, vaan, ylös, vaan, ylös, vaan, ylös, noo. Taukoo, hattu päästä. Naama aurinkoa kohti, käännä, aurinkoa, ota. Komennolla päivettykää, komppanion naamat alkavat päivettyä. Päivettykää, vauhtia, sotamies, mutin käännä vauhtia. Päivettykää nopeammin, seis, hattu päähän. Katsiteen, päin, evoo, vaan, ylös, vaan, ylös, vaan, ylös, seis. Kohdalla nälkä tulee, komppanialle tulee nälkä. Nälkä! Tule! No niin, sotamies Sibelius, annetaan vaan spaakurni ja pikkusen äänet käyviä kunnolla! Lisää! Tämä on käsky! Astoo! Käänsä oikeaan päin! Ruokailun poistuu! Taisa! Äs! Tämähän olikin hyvä idea. Tästä lähtien hoitankin kaiken äksisin kotoa käsin puhelimitse. Astoo! Käänsä kotia päin! Kotia kohti! Lähde! Mars! Tasarmin metsä!